Moi! Tossa on Peetu. Ja tossa on Mare. Me ollaan 11-vuotiaat. Me tykätään tehdä tube-videoita. Tulemme tekemään videoita, missä kerromme vapaa-ajasta. Esimerkiksi Nutalla ja Mediksessä. Meillä auttaa myös Mediksen ohjaaja ja nuorisotaloon ohjaaja. Saamme lainata Mediksestä kuvaustarvikkeita ja tilana käytämme Nutaa. Otamme myös ehdotuksia vastaan tuleviin videoihimme. Kommentoikaa ja laittakaa rakentavaa palautetta. Me ollaan Nutatube! Moi! Tossa on Saku ja tossa on Niko. Ei kun mä oon Niko ja toi on Saku. Ja me ollaan Nutatubelaisia.